Heippa kaikki muruset! Nyt olisi tarjolla taas ääni raidotettua maastoiluvideota pitkästä aikaa. Tämä video kestää reilu 7 minuuttia. Me oltiin naapuritallin pitäjän Annenkaan maastossa. Me mentiin pidempi reissu. Me ratsastettiin Hyvinkäälle kaukasiin baaribussille. Paikalliset varmaan sen tietää, ulkopaikkakuntalaiset ei välttämättä, mutta kyseessä on siis bussi, mikä on baari. Se toimii kesäisin ja sitten vielä syksyllekin viikonloppuihin aika pitkälle. Mulla oli sen verran tavaraa mukana, että yritin ensin sitoa niitä tuohon satulaan, mutta totesin, että ihan turha toivo. Sitten mä muistin, että mä oon joskus ostanut satulalaukut muulille torista. Noi on aika isot ja kolhot, niin mä en ole käyttänyt niitä vielä koskaan, mutta toi takalaukku sopikin ihan hyvin tuohon satulan taakse. Mä kentällä ensin kokeilin, että miten muuli suostuu ravaamaan ton kanssa, että eihän sille tuu mitään reaktioita, kun toi osuu kuitenkin sen karvaa vasten, mutta ei tullut mitään, päästiin matkaan. Mä pakkasin sinne sadettakin, jotta ei varmasti satais. Naruriimun ja muutaman trippimehun meille sitten eväksi. Lähdin sitten ratsastaa Annea vastaan. Meidän tallit on siis semmosen kilometrin päässä toisistaan, niin mä käyn tuolla tallilla trail-tunneilla joka toinen viikko ja sitten me ollaan käyty välillä maastoille yhdessä. Joo. Anne otti ratsukseen Liisa Suomen hevosen ja suunnattiin sitten liikkeelle sinne Hyvinkään suuntaan. Me ollaan kumpikin maastoiltu siellä jonkin verran, mutta nyt kun me yhdistettiin meidän reittitietotaito, niin sieltä löytyi uusia reittivalintoja sitten molemmille ja saatiin vähän monipuolisuutta reittiin, että mentiin ja tultiin sitten vähän eri kautta. Mulla oli kello päällä mittaamassa matkaa ja meno ja paluu oli suunnilleen saman mittaiset, semmoset reilu 12 kilometriä. Meillä tapahtui menomatkalla sitten accidentti pian näiden videon ottamisten jälkeen, eli tuossa ravattiin hiekkatiellä. Ensin käytiin vähän täällä metsäpolulla eksymässä, mutta sitten ravattiin hiekkatiellä ja yhtäkkiä Liisa vähän niinku kompuroi ja huomattiin, että ei hemmetti, että sen toinen etukenkä oli vähän irronnut ja mennyt ihan vinoon. Tuossa näette, kun Anne sitä talutti, niin se vähän onnahteli. Se on toi vasemmanpuoleinen etukenkä. Mietittiin sitten siinä, että no mitäs hittoa me tehdään, että 3 kilsaa on baaripussille matkaa. Melkein 10 on kotiin matkaa, että miten me tehdään. No me Annella oli sitten kaviokoukku mukana, me pysähyttiin sitten matkalla ja me saatiin se kenkä irrotettua itse asiassa yllättävän siististi. Se ei ollut enää monellakaan naulalla kiinni, kun se oli päässyt pyörähtämään. Ja sitten kun oli pehmeitä tietä, niin Anne talutti ja noussut selkään. Ja tossa me moikattiin menomatkalla vielä tuollaista pikkumuulersia, mitä mä oon käynyt kerran vuolemassa. Ja sieltä katteli aidan välistä. No sit lähetyttiin sitä baaribussia, ollaan tässä melkein siellä perillä, alkoikin ja näkyy baaribussin kylttäjä. Mä en oo siellä vielä kertaakaan käynyt, viime kesänäkin meillä oli tarkoitus sinne vaeltaa kävästä, mutta ei sitten vaan sopinut sellaista aikaa, että ois sopinut molemmille. Mutta tänä kesänä sitten vielä yritys tälleen elokuun lopussa. Ja muuten hyvä, että otettiin ne sadettakit mukaan, koska ei satanut ollenkaan. Ja tuossa alkoi paistaa aurinko, tuossa oli oikeastaan ihan lämmin, kun me oltiin tuossa ulkona baaribussin terassilla. Mä laitoin muulin puuhun kiinni, musta on aina paljon rennompaa matkustaa senkaan baariin, kun se on puussa kiinni, niin mun ei tarvitse huolehtia siitä, ja se on siis tosi tottunut olemaan kiinni sidottunut. Siinä oli vähän risuja, mitä se sitten pystyi syömään. Liisa oli tuossa narussa sitten, se on tottunut, että siitä pidetään kiinni. No me otettiin sitten tietenkin juomat, eli valitettavasti tämä video sisältää vähän alkoholin nauttimista, mutta uskokaa tai älkää, niin me oltiin oikeasti ansaittu se sen kengän irtoamisen jälkeen. No siinä sitten oltiin plannattu matkalle, että mitä me sille kengälle, että lähdenkö hakemaan traileria, että saisiko kyydin tallille, mutta ei. Anne soitti sen luottoirtokenkääjälle, joka vasta saman tien, että hän on matkalla, hän on tulossa. Niin hän tuli tonne noin, oiko sen kengän ja löi sen alle. Siihen meni ehkä joku 5 minuuttia ja sitten meillä oli se kenkä siellä alla. Siis ihan mahtavaa palvelua ja siinä sitten vielä me istuttiin vähän aikaa, me pidettiin semmoinen vajaan parin tunnin breikki tuossa hevosten kanssa, että pääsi kanssa lepäille kunnolla. Me juotiin parit ja sitten Anne oli leiponut aivan ihanaa savulohipiirakkaa meille mukaan, niin saatiin suolatasapaino kanssa kuntoon. Koska kellohan oli tässä vaiheessa jotain vähän vaille 4. Me oltiin 12 siis lähdetty liikenteeseen. Mä olin nyt sitten vähän rebel kotimatkalle, niin mä en pukenut myöskään turvaliiviä päälle, koska mulla oli niin kuuma ja muuli oli niin chillisti tullut, niin mä ajattelin, että nyt jos mä sitten putoon selästä ja katkaisen mun selän, niin se oli sitten vörtti. No, mitä sellaista ei onneksi sitten kotimatka tapahtunut. Ja hei, huomasitteko mun upean paidan? Ootte varmaan ihaillut sitä tässä koko videon ajan. Mä tilasin pari uutta paitaa. Tossa siis minä ja muuli oltu malleina, kun Eeva on suunnitellut tuota paidan layouttia. Mä voin lähettää linkin Bubble-ruumiin, missä tuota paitaa voi tilata. Voi tilata myös hupparia ja kassinkin tuolla samalla kuvalla, jos haluaa.
me oltiin sitten siinä taukoa tosiaan pidelty. Käytiin myös vessatauolla ihmiset. Muuli kakkas tossa 2 kertaa ja kusas kerran, että hänkin hoiti sitä asiaa. Mä siivosin kakat toki siitä rinteestä pois. Ja sitten lähdettiin kotimatkalle. Sitten mä olin kysynyt tuolta pikkumuulin omistajalta, että saako sitä käydä moikkaa vähän lähempää, niin saa. Niin me käytiin vähän tuossa tarhan ulkopuolella. Mutta toi oli kiinnostuneempi lähinnä siitä suokista, Liisasta, kuin mun muulista. Että ne ei oikein nyt tajunnut toisiaan. Ne oli niinku molemmat muuleja. Sitten mentiin kotimatka vähän eri reittiä. Kiivettiin tämmösen kallion päälle. Mä oon käynyt tuolla 2 kertaa ja mä oon aina silleen, että vau, mitä maisemia meillä on täällä niinku tosi lähellä. Toi on semmonen ehkä 2-3 kilsan mittainen polku, mikä menee siis kalliolla ja sitten metsäpolulla ja sitten kalliolla laitetaan tosi hienot näköalat. Me pidettiin siinä lyhyt tämmönen tripin juontitauko sitten, kun päästiin sinne perälle. Tuo on vähän semmoinen, että märällä sateisella kelillä tuonne ei oikein kengällisellä asiaa, kun kallio voi olla tosi liukas siinä kengän alla. Nythän muulillakin on kengät, mutta ei se lipsunut yhtään ja siis oli tosi kuiva keli. Et kaikki polutkin oli ihan kuivat, vaikka onkin jonkin verran sadellut täällä. Mutta siis upeat maisemat ja oli tosi kiva pitää tuossa pieni tauko. Siihen on joku nuotiopaikkakin rakennettu, mutta oli selkeät kyltit, että avotulenteko on siis kielletty ilman maanomistajan lupaa. Että ei siellä niinku saa poltella mitään puita tai tulla viettää grilli-iltaa. Ja toi on sen verran kaukana kyllä, että autonkin joutuu jättää kauas, että ei tonne nyt ihan niinku sattumalta ketään tuu grillailemaan. Hienot oli maisemat ja tässä tosiaan aurinko paistoi ja oikein nautittiin, että onneksi tuli lähdetty tänne maastoon, kun oli varmaan niin kuin kesän viimeinen tällainen lämmin päivä. Nyt kun tätä tässä seuraavana päivänä äänittelen, niin ulkoa kuuluu vaan vesisadetta. Ja tossa just Annenkaan puhuttiinkin, että onneksi sovittiin tää maasto ja tuli lähdettyä, kun muuten ei olisi tullut tämmöstä reissua tehtyä. Tää oli tosiaan tän kesän meidän ainoa tämmönen pitkä maasto muulinkaan. Matkaa tuli yhteensä semmoin noin 25 kilsaa ja aikaa kului sit, että 12 startattiin ja mä olin joskus 6:30 maista takaisin tallilla. Et tosi hissukseen mentiin ja siinähän oli se pitkä taukokin välissä, niin ei silleen mitenkään ylirasitettu noita meidän ratsuja. Kiva, kun jaksoit katsoa ja kommentoi ihmeessä, jos jää jotain kysyttävää.